ollaan just Sanna ja pari muun karavan kaverin kanssa lähdössä skoottereilla vähän retkelle. Ajetaan tuosta noin 100 kilometrin päähän Nerhaa. Se on tosi kiva paikka, kaunis paikka. Ja tässä oikeastaan tulee just niitä skootterin parhaat puolet esiinkin, just kun yhdistää sen matkailuauto. Et ensiksi pääsee matkailuautolla niin kuin vähän kiertelee isommin Eurooppaa ja maailmaa. Ja sitten kun auto on parkissa ja on leiri pystyssä, siellä on etuteltat ja kaikki muut systeemit laitettu, niin sitten skootterilla pääsee sitten tutustumaan ympäristöön ja näin. Niin. Mutta ei mitään, lähdetään tästä katselemaan, minkälainen paikka Nerha on. Vaihto. Mikä meininki? Hyvä meininki. Aamu oli sen verran kuitenkin, kun ei ollut aurinko vielä noussut oikein kunnolla, kun lähdettiin. Kyllä laitettu vähän turha reilusti päälle. Tää tonne moottoritielle on aina hyvä laittaa päälle. Kun nyt tultiin tänne rantatielle, niin iskee kuuma. Täytyy ottaa vähän kerroksia veteen. Semmosta. Ei mitään, matka jatkuu. On meillä ihan upea veto. Me ollaan tässä Nerhan Balcon de Europe paikassa ja Eurooppa-terassi ja aika jees näkymät. Jengi on siellä uimassa. Joo, tässä siis Nerhaa. Oli ihan hyvä ruoka siinä. Käytiin piipattamassa vähän lounaalla. Ihana ilma. On. Tosi kiva ilma on vielä. Rigliana on tää kyllä aika makeen näköinen kaupunki. Hieno.
hieno näköinen paikka tääkin. Oh. Frigiliana. Oh. Tää on hieno. Frigiliana, miten ne sanoo? En tiedä. Hieno näköistä. Kuten tuossa huomattiin, niin skootterihan on erinomainen kulkupeli näin matkailuautoilijalle. Varsinkin silloin, kun on leiri pystytetty, etuteltta kiinnitetty autoon tai vaikka markiisi vaan ja nämä myrskyliinat paikoilla, niin silloinhan ei viitti autoa lähteä aina liikuttaa, niin skootterilla pääsee näppärästi tutustumaan ympäristöön ja tekee vähän pidempiäkin retkiä. Ja sitten totta kai kauppareissut hoituu näppärästi. No mitä pitäisi ottaa huomioon, jos ajattelee hankkivansa skootteria tämmöisen matkailuautoon, niin totta kai ensimmäisenä sitten ajokortti, että on se sitten mopo, kevyt moottoripyörä tai moottoripyörä luokiteltu skootteri, niin tietenkin siihen sopiva ajokortti tulee olla. Mutta sitten mietitään tietenkin sitä autoa, että minkälaisella autolla sitä voi kuljettaa, niin kannattaa sitten ottaa huomioon, että takatallin korkeus, että se on riittävä, että se skootteri mahtuu sisään. Ja sitten tietenkin tämä takatallin kantavuus. Monesti 3,5-tonnisissa näitä B-kortillisissa matkailuautoissa, jos on tällainen korkeampi iso takatalli, niin siellä on 150 kiloa se kantavuus. Ja sehän riittää sitten moposkootterin tai sitten tämmöisen meidänkin kuvissa, että meidän kevyt moottoripyörä luokitellun 125-kuutioisen skootterin kuljettamiseen, jonka paino on sitten 130 kiloa, niin se menee helposti sitten sinne. No sitten yli 3,5-tonnisissa autoissahan takatallit on isompia ja siellä on sitten kantavuuttakin enemmän, että esimerkiksi tässä on 3,5 kiloa ja kun mennään vielä isompiin autoihin, niin siellähän sitten kantavuutta on vaikka kuin paljon, niin voi sitten tietenkin kuljettaa isompiakin skoottereita. No lisävarusteita sitten pitää olla sen verran ainakin, että tämmöinen ajoramppi, millä että se skootteri saadaan sinne sisälle ja tietenkin sieltä ulos. Mulla se on tämmöinen alumiininen taitettava ramppi. Ensinnäkin, että on aika kevyt, painaa noin 10 kiloa ja sitten tää, kun tää on taitettava, niin tää menee sit kivasti pieneen tilaa tonne takatalliin. Ei vie paljon tilaa. Mutta seuraavaksi voitaisiin katsoakin, että miten tämmöinen skootteri tonne talliin menee. No ennen kuin siirretään pyörää tonne takatalliin, niin tämmöiset ylimääräiset lisävarusteet kannattaa ottaa pois. Tai niin kuin meilläkin on tämmöinen korkea etuvisiiri olemassa tossa, niin se on sen verran ylhäällä näin, niin se ei mahu tonne, niin se on otettava pois. Ja sitten, jos on matalampi takatalli, niin voi joutua ruuvaan nämä peilitkin pois, mutta meidän tapauksessa ne mahtuu kyllä tonne sisälle. Ne on pikkujuttuja ja nopeasti ne saa ruuvailtua. Ja sitten tietenkin skootterihan on siitä kiva, että kypärät kulkee näppärästi. Että täälläkin menee yksi kypärä täällä penkin alla ja sitten toinen on täällä takalaukussa. Takalaukku on muutenkin suositeltavaa olla, oli sitten ajaa yksin tai kaksin skootterilla, koska sinnehän menee sitten ihan mukavasti myös ostoskassit. Niin kuin tänne tietty tänne runkoonkin. Mutta otetaan tämä takalaukku irti. Se on näppärä ottaa irti, se ei ole kun hetken hurmio näin. Niin nyt meillä on periaatteessa skootteri siinä kunnossa, että tämä voidaan laittaa tonne sisään. Ja sitten kuljetuksen aikana niin toi takalaukku mahtuu taas olemaan tuossa sisällä, mutta se on vaan toi oviaukko, kun ramppi nostaa sen verran ylös, niin siksi aikaa pitää ottaa tuo takalaukku pois. Siitä se ei muuten mahdu menemään. Aletaan laittaa sisään. Mä yleensä teen niin, että mä laitan pyörän käyntiin ja antaa vähän niin kuin skootterin moottorin avustaa tässä rampilla ajamista tonne ylös, että niin se helpottaa tätä hommaa, mutta ei mitään, tästä menee. Nyt kun on markiisi paikallaan, niin oli vähän haasteita tuon, mutta sit katsotaan vaan, että renkaat menee kohilleen.
Ja sit se polkastaa tähän. Näin. Nyt on skootteri laitettu sinne ja sit on tärkeää, että skootteri kiinnitetään tosi hyvin, koska ettei se ajon aikana pääse siellä liikkumaan. Ja mä nostan tän sillain, että tää tulee olemaan ihan täällä etulaidassa kiinni. Mä laitan pehmusteet siihen väliin ja se tulee kuormaliinoilla sitten tuonne lenkkeihin kiinni. Voitaisiin seuraavaksi miettiä, että no minkälainen sitten skootteri olisi hyvä tai sopiva. Niin ihan ensimmäinen asia on tietenkin, että se on just sellainen, kun on sun tarpeisiin sopiva. Eli mieti omat tarpeet ja hanki niiden tarpeiden mukainen skootteri. Ja sitten tietenkin budjetti on toinen asia, että sekin on hyvä olla sitten semmoinen, mikä sopii omaan budjettiin. No, skoottereista muuten sitten, että ajatellaan, että no minkä kokoluokan, minkä teholuokan skootteria, niin sitten kannattaa ajatella semmoisia, että ajaako sillä yksin vai onko kaksi kyydissä ja minkälaisessa maastossa ajaa, niin sitten tietenkin vähän sitä, että minkä tehosen skootterin hankkii. Ja sitten totta kai, että haluaako semmoisen näppärän kaupunkiskootterin, millä on kiva pujotella kaupungissa, tai sitten semmoinen, että mikä sopii myös sitten enemmän maantieajoon, eli jos ajattelee, että tekee vähän pidempiäkin retkiä sillä skootterilla, niin sitten se on ehkä hyvä olla semmoinen, millä on sitten mukava myös maantielläkin ajaa, ja se kulkee myös siellä muun liikenteen mukana sopivasti. No sitten, jos sulla on sellainen tilanne, että kerta kaikkiaan se skootteri ei, et pysty laittaa sitä tämmöiseen niin kuin matkailuauton takatalliin, niin vaihtoehtoinahan on vielä sitten tietenkin se, että jos vaan auton kantavuus riittää, niin voi asentaa auton taakse tämmöisen skootteritelineen, vähän niin kuin polkupyörätelineen, mutta se on vähän jämäkämpää tekoa ja tietenkin painaa enemmän, eli sitten auton kantavuus kannattaa katsoa kohdalleen. Tai sitten ihan, että koukku perään ja tämmöinen skootterin kuljetukseen sopiva peräkärry. Niitähän on erilaisia malleja. Joo, tämä oli nyt tämmöinen yhteenveto skootterin ja matkailuauton yhdistämisestä, mutta hei, ei muuta kuin oikein hyviä reissuja. Moikka!